Jeppe moi! Tässä Kuusamon juuston juustolähettiläs sarjassa matkaan pohjoisesta etelään ja käyn matkan varrella tapaamassa mielenkiintoisia ihmisiä, joilla on rohkea asenne. Tänään haastattelen jääkiekkoilija Taneli Ronkaista, joka on edennyt urallaan pihapeleistä aina ammattilaiseksi asti. Varo! Lähdetään Kuusamosta liikenteeseen. Mikä fiilis? Kuusamosta vai? Niin. Totta kai aika rakas kotikaupunki ja siellä kumminkin 15 vuotta tuli asuttua. Ja semmonen pieni yhteisö, paljon tuntee porukkaa ja melkein kaikki tuntee toisiaan. Sieltä edelleen on niinku lapsuuden ystäviä. Ja... Oot aloittanut kumminkin pallokarhuissa, eikö vaan? Kyllä. Minkä ikäisenä hyppäsit? 10-vuotiaana hyppäsin siihen lätkän pariin. Vähän siinäkin oli semmoinen, että kaikki kaverit pelasivat. Kyllä. Niin siihen oli pakko sitten itsekin, ei ollut muuta vaihtoehtoa. Niin, 15-vuotiaana sieltä tänne vai? Joo, 15-vuotiaana alkoi tulla täältä kyselyitä, että halusiko tulla koittaa kärppiä sitten. Ja siinä lähdettiin tryoutin kautta niin sanotusti. Joo. Tänne. Ja sitten kun tuli vihreitä valoa, että mahut kyllä joukkueeseen, niin äiti oli innokkaana siinä heti, että ehdottomasti voi lähteä mun kanssa. Hyvä, että lähtikin, että ei olisi varmaan oikein mennyt putki, jos yksinään olisi tänne sineessä lähtenyt. Kyllä se näin on, että iso jeesi arkisissa asioissa, niin pystyy sitten itse keskittymään siihen omiin hommiin. Niin kyllä. Ja kärpät, hyvin on viihtynyt. Olen viihtynyt tosi hyvin, että Oulu alkaa tuntua ja kodilta, että kaupunkina mukava olla, tykkään pohjoisesta ja seurakin on niinkö, voisi sanoa, että Euroopan tasolla ihan huippua. Viimeisen päälle, kyllä. Et ei niinkö, toivo, että sais pelata vielä jatkossakin täällä. Kyllä. Viime kausi niin loukkaantuminen. Millä fiiliksellä nyt tulee vaan sit? No totta kai tossa kun viime kauden kattelee katsomosta ja miettii ja tuntuu, että pystyyköhän tässä enää niinkö jatkaa uraa. Kyllä. Niin se oli tosi vaikea paikka, mutta jos sitten sitä peilaa nykyhetkeen, niin aika helppoa motivoitua joka aamu. Että on siistiä mennä hallille ja siistiä porukassa päästä treenaamaan ja hengaamaan ja pelaamaan ja kaikkia niitä joukkueurheilun hienoja puolia. Pääsee taas nauttimaan niistä, aika helppo mennä hymyilevästi hallille. Onko niinku selkävaivoista kyse vai? Joo, hurjahan se oli välillä, että jos kotipeliin menit katsoa, et pysty erää istumaan paikallaan, kun se on. Pitää päästä liikkeelle ja makuulle, niin se oli sitten. Se oli siinä vaiheessa aika pitkä tie sitten, että pääsi takaisin sinne kentän puolelle. Kyllä. Niin sitten siinä uskoa koeteltiin aika rajusti välilläkin. Joo. Oppii arvostamaan pieniäkin juttuja, katsomaan ihan erillä tavalla. Että kyllä. Se kuuluu tuohon urheiluun ja ammattiurheiluun ennen kaikkea, niin loukkaantumiset ja niitä tulee. Että onko se nyt niinku uusi kausi ja uudet tuulet puhaltaa? No vois sanoa niinkin, että aika uudella, sanotaanko, semmoisella mielentilalla, että joo. Se on tommonen iso kantapään kautta koettu iso takaisku, joka on varmasti kasvattanut henkisesti, että jos on vähän sukkavinnossa kengässä, se ei aina se ei enää ei ole iso, ihan niin justiin. Se iso juttu. Joo. Pitkä pätkä äijälläkin, minkä kanssa joutui taistelemaan. Mukava nähdä ja kuulla, että ukko on taas tikissä ja pääsee nauttimaan. Tykkää asenteesta. Millä fiiliksellä ja niin kuin tulevaisuuteen? Että nyt kun on käännetty vastoinkäymiset voittoon, niin... Hyvillä fiiliksellä lähdössä kauteen. Että nyt kroppa tuntuu hyvältä, mieli on virkeä, niin tavallaan ei ole estettä nyt sille, että miksei voisi pelata hyvin ja kyllä. Miksei voisi nauttia elämästä. Ja totta kai sitten mä uskon siihen, että tekee parhaansa, niin
sitten se johtaa kanssa onkin hyvä, että nytkin mulla on sopimus katkolla, mutta sitten turhasta on miettiä sen enempää, että teen parhaani, katsotaan mihin se riittää, että vaikka voi olla, että ura jatkuu täällä, voi olla, että jossain muualla, mutta se on vaan niin itsestä kiinni sitten, että jaksaa vaan painaa päivittäin hommia ja nauttia tekemisestä. Se on juuri näin, ja ottaa homma haltuun, niin hyviä asioita tapahtuu sitten. Kyllä. Siinä. Juusto lähetti kiittää Ränkkiä, mukava kun pääsit vierailemaan, ja sieltä pikku ilta purtavaa ja puukko vielä muistokset tästä näin. Ei muuta kuin kiitos, tsemppiä tulevaa, ja eiköhän nähdä jossain matsissa tuossa talven aikana. Kyllä, toivottavasti. Me lähdetään jatkaa kohti Jyväskylää ja morjestamaan pyöräilyn moninkertaista Suomen mestaria Härkösen Kaisaa.